Ihan pikku hetki. Hän tulee ihan pikku hetken päästä. Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ja tervetuloa Seinäjoen kaupunginteatterin upean ja uuden kiertueen näyttämön esitykseen. Siis mitä tää nyt on? Me siitämme, me synnytämme. Mitä ei syödä Mitä ihmeen kissaa? Kissaa, kun me otettiin tähän mukaan kissa. Anteeksi, mutta miten kyllä ymmärrän? Mihin on kadonnut kaikki rakkaus? Kirves! Mä synnytän itsestä eläkeläisestä yksi pois sinne! Kokeile! Ootko koskaan itse yrittänytkään näytellä 14-vuotiaasta neitsyttä? Kotiin. Eikä kotiin lähde tässä vaiheessa. No minne me isä meni? No mene tänne ja... No saatan mennä papakan kautta. Pieni lapsi tonnainen jumala! Pieni lapsi, minä olen taiteilija! Näin, jatketaan. Sinä synnytät pojan. Mitä? Kato, tää oli semmonen pika pantomiimi. XXXL. Kiitos. Me synnytämme maapallon pelastajaksi. Messiaan! Äläkä ujostele, jos tekee mieli huutaa. Elää!